Moi! Mun nimi on Aada. Mä ajattelin aloittaa vloggaamisen. Ja mä oon siis 11. Niin et mulla on niinku lemmikkejä 2. Ja ne on 2 gerbiiliä siis. Ja niiden nimet on Minni ja Fifi. Ja sit ne on sellaisia mustavalkoisia ja sit yksi sellainen vähän tofferuskoja. Ja tällaista. Sitten mitä mä nyt yleensä teen, on niinku... Mä oon yleensä kavereitten kanssa, me pyöräillään, käydään kaupoissa ja... Mitä nyt ikinä päähän juolahtaa. Pelleillään. Sitten... Laittakaa sinne alas kommentteihin, että mitä mä voisin niinku tehdä. Siis niinku yleensä haasteita, meikkivideoita, tällaista. Tästä tuli nyt aika nopea video, että sen puoleen. Varmaan tulee lisää videoa nyt huomenna tai tänään, jotain sellaista. Mutta joo, ei siis muuta. Moi moi!